UV-kaloreiden film. En mä vaata mä. Tere! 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 Meidän on jo kesä kesällä. Okei, bye bye. Pystyn. Ne. Otin. Visst läks med det. Mulla ei ole mitäänkin pöksiä. Se on huitava, mulla on ilmaa. Siinä on rako. Siinä huitan puolella. Tässä on Niin. Siis. Peitteessä niillä onkin hakamassa, jolla on pinssel.
Napaida nagu harjale nagu selline Harjamaa pintsa. Ma ei tea, mis mõtlen maha.